antaa palaa. Katsotaan, Mika. Mitähän Mikalla on mielessä? Soi. Mika Kinnunen. Terve Mika. Aaltonen Sales Communications, morjens. Moro! Hei, semmonen juttu, että tiedät varmaan minkä takia mä soitin. Sä laitoit mulle LinkedInissä, kun mä laitoin, että mä jeesaan for free. Annan vinkkejä ja samalla sä pääset sitten Aaltonen vlogin jaksoon. Tää on sulle varmaan ok. On. Loistohomma. Hei, mitä mielessä, mitä sä haluat tietää? No lähinnä katos mä kertoo vähän taustoja, mitä mä oikein teen. Et tosiaan mulla on yhden miehen konsulttifirma, mikä auttaa sitten tämmöisiä pieniä startup-yrityksiä sit, myynnissä ja liiketoiminnan kehityksessä eri rooleissa sitten. Et ihan pelkkää sitä joko konsultti- tai tuotemyyntiä IT-hommissa, taikka sitten myöskin kehitellään sitä bisnestä sitten, että tässä tehdään tuotekehitystä ja katsotaan kansainvälistymisprosesseja ja kaikkea vastaavaa väliltä. Me törmätään, no tuossa omassa toiminnassa oikeastaan, mä en markkinoi kauheasti, mä on aika fully booked, niin sanotusti tässä omassa toiminnassa, mutta se, kun mä oon mukana sitten näissä yrityksissä, justiin meillä on testipäivä tässä meneillään sitten tämmöisen Oakway Solutionsin kanssa, ja tässä me ollaan itse asiassa ensiaskelia vasta otettu tuossa niin kuin firman myllyttämisessä ulospäin, että rupeaa saamaan sitä tietoutta sitten tuolla asiakaskunnassa, että me oltaisiin sitten pari vuotta jo painettu duunia vähän semmoisia haparoivia askeleita kokeiltu tuossa markkinoinnissa, ja nyt olisi niin kuin tarkoitus lähteä kunnolla tykittämään, että rupeaa olemaan tuotteet kondiksessa, ja asiakkaassa juosta tuossa jonkin verran jo, mutta tavallaan sitä niin kuin ulkoista tietämystä meissä ei ihan kauheasti ole. Okei. Ja seuraava haaste sulla on saada ulkoista tietämystä ja lisää porukkaa siihen myyntipipelineen, jos mä ymmärrän oikein. Yes. Kyllä, että meillä on oikeastaan niin kuin, paippia vähän on tossa, että me tiedetään aika tarkkaan se, että ketä me halutaan tavoittaa tässä, mutta se on toisaalta rajattu ryhmä sitten, ja sitten sen ulkopuolelta, missä meidän oma mielikuvitus loppuu sitten kesken, niin sitä populaa täytyy tavoittaa kotimaassa, ja sitten me halutaan heti lähteä myöskin ulos täältä Suomesta, eli sitten me halutaan myös sitä kansainvälistä presenssiä sitten. Okei. Mehän tehdään inbound-markkinointia, se on se meidän leipälaji, ja mä oon niinku tosi sitä mieltä tänä päivänä 2017, että se on niinku se oikea tie johtuen siitä, että ostokäyttäytyminen on silleen muuttunut, että jos tiedät, että YouTubesta on tullut isompi kuin Suomen televisiosta, niin se tarkoittaa sitä, että ihmiset ja sitten Facebook on isompi kuin Sanoma ja Alma Media yhteensä, niin tavallaan niin kuin it's end of mass media, siis sinällään siis massamedia toimii, mutta tämä ei ole se keskustelu, että kannattaako, mutta siis oleellistahan on se, että jotta sä saat sitä trafiikkia, koska tässä on 3 haastetta. Ensimmäinen asia on trafiikkihaaste, eli pitää saada niin kuin pöhinää, pitää saada ihmiset tietoiseksi, tunnettuutta, ihmiset sinne saitille tai jonnekin sosiaaliseen mediaan, tai eikö niin, tietämään, että mitä te teette ja mikä on se niin kuin kuvio. No sitten kun te saatte sen, niin sitten pitäisi saada se kysyntä kiinni, eikö niin, liidejä siitä hommasta, ja sitten sen jälkeen liideistä vielä diilejä, eli 3 vaihetta, huomio, liidit ja diilit, ja silleen se menee, ja tällä tavalla. Nyt kun sä sanoit, että sulla on hyvin mietitty se kohderyhmä, ja tällä tavalla, niin kerro mulle, mikä sitä sun kohderyhmää siinä omassa bisneksessään kiinnostaa? Ei se asia, mitä sä voit ratkaista, vaan mitä ne kysyy sulta aina? Kun sä näet asiakkaan, niin sillä on aina joku kysymys. No totta kai silloin kun myydään tuotetta, niin ainahan ne haluaa sitten, että mitä sulla on ja mitä sä haluat oikein niin kuin tai mihin sä pyrit tällä oikein niin kuin ratkaisemaan. Yes. Ja tämä on oikeastaan niin kuin se, silloin oikeastaan, tämä on siinä mielessä pelottava kysymys aina, että silloin mennään heti siihen, että asiakas haluaa nähdä se tuotte, ja sehän ei oikeastaan se niin kuin, mä haluan mennä siihen yleensä vasta myöhemmässä vaiheessa, että ensin mä haluaisin päästä siihen asiakkaan iholle, että mikä sen arkielämän tuska on, ja oikeastaan niin kuin siihen mä koitan aina viedä sitten sen tavallaan keskustelun ensimmäisenä, että miten teillä menee. Exactly. Mutta kun se vastaa tuohon kysymykseen, niin mitä se vastaa? No. Ihan oikeasti, mitä se vastaa? Mitä sanoja se käyttää? Mitä termejä se käyttää? Mitähän mä en oikein sanoisin kauniisti sitten Voit sanoa rumastikin. Kela suurestaan, miten sä kysyit sen?
Niin mitä, omia ajatus pyörii niin kauhean kyytiin, että... kun sä juttelet sun asiakkaan kanssa, niin mitä kysymyksiä se esittää sinulle? Niin kuin ihan oikeita kysymyksiä. Mitä sanoja se käyttää? Mitä se kysyy? No totta kai, se ensin haluaa, tai se haluaa siitä, että ketä me ollaan, mitä me tehdään, mitä te oikein tarjoatte, miten te voitte niin kuin tässä tavallaan, mitä apua te voitte tuoda oikein heille. Hyvä. No apua mihin? No, eli niillä on yleensä se ongelma, minkä parissa mä oon lähestynyt niitä, niin. Eli mulla on yleensä ollut semmoinen täsmäasia, millä mä haluan asiakkaan lähestyä. Mä oon kuvannut sen myöskin jo silloin, kun mä oon ensimmäistä kertaa asiakkaan kanssa ollut kontaktissa, niin mä kerron sen, että me nähdään, että tässä tämän asiakkaan toimialalla siinä tietyssä asiassa, mitä me ollaan tai minkä parissa me tehdään, niin siinä on yleensä tämmöisiä tuskia. Ja me uskotaan, että aika suuri osa siitä toimialasta niin painii näiden samojen asioiden kanssa. Ja yleensä se osuu niin kuin heti tuonne kylkiluiden väliin se puukko, että ne on ne jutut, minkä parissa me oikein tapellaan ja meillä on sitten käytössä yleensä jotakin omia kikkareita tai räkkäreitä, tai sitten me taistellaan jollain semmoisia välineitä, mitkä ei tehty sitä varten. Okei. Mä sanoisin tuossa trafiikkipuolessa, koska toi mitä mä kuulen tuossa noin, niin jotta se asiakas on kiinnostunut siitä, niin hänellä pitää olla tavallaan tunnistettu jo tietynlaisia haasteita. Onko mä oikeassa? Ja sä oot jo siinä ikään kuin, että se ongelma on tunnistettu. Nyt jos katsotaan niin kuin verkkoa ja sitä asiakkaan ostokäyttäytymistä ja sitä tekemistä, niin se verkossa toimii ihan samalla tavalla kuin se toimii livenäkin. Eli kun sä vastaat niihin kysymyksiin, joihin on asiakas jo tunnistanut sen tarpeen, ja sä saat sen kysynnän kiinni, sä löydät Googlesta top 3, se on tilannut sun Facebookin, LinkedInin, Twitterin, kaiken näköiset tämän tyyppiset, niin sä oot fine, sulla ei mitään hätää, sä saat sen kysynnän sinne kiinni. Mutta siinä vaiheessa, kun sillä ei ole tunnistettu sitä tarvetta, niin voi olla ihan fiksua ja niin kuin idea käytä tai et käytä, niin mä ottaisin sellainen, että mä rupaisin kuvaamaan niitä ongelmia ja kirjoittamaan niistä sisältöjä, joko blogeja tai videoita, tai sillä ei ole niin väliä sillä sisältöelementillä, koska se on vaan kanava, millä jaellaan tämä sisältö, mutta satsaisin siihen niin, että ne ihmiset itse löytäisi niitä omia ongelmakohtiaan, ja sitä kautta se toi sitten sinne teidän saitille ja näin. Tiedätkö, me just viime viikolla tehtiin tämä. No miten meni? No nyt, ihan kauheasti vielä sanotaan, että muutamia kymmeniä lukukertoja vastaan nyt näistä, mitä nyt on tuossa oikein juostu ulos. Me tehtiin sekä suomenkielinen artikkeli vastaava sitten englanniksi. Englanninkielisellä ei ole kuin muutama luku vasta, mutta suomenkielisellä nyt on joitakin kymmeniä. Joo, englanninkielinen on aina haasteellinen, kun se pitää olla natiivi ja se pitää löytyä sieltä ja se targettiryhmä, että mikä maa, mikä valuutta ja eikö näin päin pois. Mutta, niin onkin joo, niin. Mutta mä ajattelin, että tehdään nyt samalla hitto, eikä kun me tiedetään asia, että me puhutaan oikein, niin pistetään nyt molemmilla. Just näin. Se on ihan hyvä asenne se tekemisen kautta. Hei, semmoinen keissi. Nyt kun sulla on kontentti, niin sit sä tarvit promootiota, eikö niin? Eli ihmisten pitää löytää sen. Nyt vaan jokainen homma tonne, tai jokainen artikkeli sosiaaliseen mediaan, rupee jakaa, tee siitä video, tee siitä Facebook Live, tee siitä YouTube-tavaraa, tee ihan mitä tahansa, niin että ihmiset löytää sen. Koska monta kertaa sisällön tuotannossa tapahtuu semmoinen keissi, että ihmiset ei löydä sitä sisältöä, ja kun tämä on kuitenkin skaalautuvaa liiketoimintaa, että luultavaa on, että se sun sama sisältö toimii vielä puolen vuoden päästäkin, tai vuoden päästä, että sä voit vähän twiikkaa sitä. Toissapäivänä mä jaoin yhden artikkelin, minkä mä kirjoitin vuosi sitten, ja nyt se on niin kuin saavuttanut jo tuplamäärän lukukertoa siihen alkuperäiseen lukumäärään verrattuna 2 päivässä. Loistava. Mahtava juttu, näin se toimii. Hei, sitten noissa artikkeleissa, niin millä tavalla sä otat liidin kiinni siitä, kun ihminen lukee? No tällä hetkellä ei vielä millään tosiaan, kun tää on niin kuin nyt vajaa viikon vanhaa toimintaa vielä. Just näin. Hei, semmoinen juttu näissä artikkeleissa ja kaikissa muissa, niin laita sinne joku CTA-banneriksi, call to action. Kun ihminen lukee, niin sitten johdatat sen seuraavaan kohtaan, mitä hänen pitää tehdä seuraavaksi. Ja jos sä mietit sen asiakkaan ostoprosessin kannalta, niin jos sä oot herättänyt sen kiinnostuksen, niin sä voit tarjota siihen ratkaisun lataamalla tämän, sä saat kuinka tai miten vastauksen tähän ongelmaan, tai osallistu webinaariin, tai tuu tapahtumaan, tai tee jotakin, anna jotain arvokasta, niin kuin anna, niin sä saat sen liidin sieltä, se ihminen antaa. Kato, siellä pitää olla jotain arvokasta, jotta se antaa sulle oman palan omasta itsestään, se on nimen, yhteystiedon, että se viittii sen tehdä. Niin sitten
kun sulla on se lukija siinä, niin sä voit sitä käyttää sitä aikaa hyväksi tarjoamalla seuraavan asian. Ja tässä on pari eri koulukuntaa. Yksi koulukunta on semmoinen, että jos ajatellaan medioita, niin mediathan haluaa, että ihmiset viettää kauheasti aikaa siellä saitilla. Mutta se ei bisneksen kannalta kauhean validia monta kertaa, ei ole mitään järkeä viettää hirveästi aikaa saitilla, vaan sä tarvit konversion. Ja jos ihminen tulee vaikka Googlesta tai jostakin tämän tyyppisestä, ja kun sulla on se banneri siellä, niin sä saat sen huomioon, niin sä voit tarjota konversion, niin sä voit tarjota jotain materiaalia, ja sitten sen jälkeen, kun sä oot saanut sen matskun, tai se ihminen on saanut sen matskun, sä tiedät, kuka siellä on, niin sit soitat heti. Soitat heti vaan ja annat palaa ja aloitat dialogin, niin toi juttu toimii. Yksi suuri ongelma on se, että julkaistaan matskua, mutta ei anneta sille käyttäjälle sitä seuraavaa vaihetta, jolloin se käyttäjä menee pois. Näin. Hyvä. Joo, tämä on, niin. tämä on se, mitä mä oikeastaan mietitty nyt tässä, ja itse asiassa me ollaan niin kuin, no toki sitä kun on rakennettu myöskin sitä sisältöä niin kuin tonne web-sivuille ja muualle, niin siellä on oikeastaan, tämä on se seuraava steppi just, mitä pitää tehdä tavallaan, mitä seuraavaksi annetaan semmoista, mikä on sille asiakkaalle arvokasta. Ja oikeastaan se call to action sitten niin kuin noissakin artikkeleissa, mitä nyt kirjoitettiin, niin siellä oli vähän tylsääviä siinä vaiheessa. Vähän tietenkin ne alkuaskeleet on vähän kömpelöitä aina, että lähdettiin kokeilemaan sitä tosiaan, että osallistu keskusteluun Twitterissä ja tule tutustumaan kotisivuihin, mutta kun kotisivuilla tavallaan, kun ei ole sitä seuraavaa steppiä, siellä on niin kuin tylsästi ehkä kerrottu sitä, että mikä se tuote on ja mitä se ratkaisee, mihin se sopii ja muuta, mutta se sellainen seuraava arvokas elementti tai se, mistä jää niin kuin se asiakasjälki sitten mulle käsiteltäväksi, niin se on nyt niin kuin just tällä hetkellä duunin alla. Just näin. Hei, tosi hyvä. Pääasiat että sä teet, koska se menee just sillä tavalla, että sä aloitat jostain. Me aloitettiin 4-5 vuotta sitten. Me oikeasti luultiin, että markkinoinnin automaatio, sisältömarkkinointi on niin kuin tehokkaampi tapa niin kuin soittaa puhelimella ja lähettää sähköposteja 5 vuotta sitten. Ja nyt tänä päivänä niin kuin se on mennyt enemmän siihen tilanteeseen, että asiakkailla on jotain kysymyksiä ja me vastataan niihin. Sullakin on tämmöinen kysymys, me halutaan vastaa siihen ja sitä kautta me saadaan sille sisällölle ikään kuin peittoa ja sitten se pikkuhiljaa se alkaa skaalaamaan se sisältö, kun sitä on tarpeeksi paljon. Niin se rupeaa tekemään sitä työtä ihan, niin kuin sä sanoit tuossa hienosti, että vuosi sitten oli tullut sulle, tai vuosi sitten sä olit tehnyt materiaalia ja se edelleen niin kuin alkaa toimia, niin sehän on just näin ja sehän on ihan parasta. Et sulla on hyvä bugi ja hyvä meininki. Kiva, kun sä soitit. Niin. Oikeastaan niin kuin suurin ongelma tässä on se, että tiedätkö, kun sä rupeat luomaan sitä sisältöä. Niin. Niin, me toki tiedetään itse, että me ollaan painettu tässä nyt jokunen vuosi sitten, että on kehitetty näitä ratkaisuja ja kaikkea, mutta sitten tavallaan se kirjoittamisen kynnys se, että kun joku toinen lukee sitä, niin voi jumaliste, tiedätkö mikä niin kuin iso vuori siinä on ylitettävänä se, että se sisältö saadaan semmoiseksi, että niin kuin mulla on niin kuin pokeria julkaista sitten se omalla nimelläni justiin, niin siinä on ollut se kaikkein suurin. Tavaraa syntyy kyllä, mutta tiedätkö, Delete-nappi on aika monesti aina käynyt ennen kuin se on lähtenyt mihinkään. Mä tiedän ton noin. Siihen ei auta mikään muu kuin siedättää itseänsä siinä vaan ja tehdä vaan. Ja sitten hei, mutta sen takia mä kysyn sulta, että mitä sun asiakkaat kysyy. Niin jos sä meet semmoiseen sisällöntuotantoon, joka on helpoin tapa aloittaa, sun asiakas kysyy kysymyksen ja sä vastaat siihen. Niin sit ja vastaat sillä tiedolla, mitä sulla on käytössäsi. Ja pidät sen lyhyenä ja ytimekkäänä, niin saat aina teet laadukasta sisältöä. Joka kerta. Ja sitten 2 asiaa, mistä ei kannata koskaan välittää. Ei ikinä. On kilpailijat ja alalla työskentelevät ihmiset. Ellei ne kummatkin ole kohderyhmää. Tämä herättää aina niin paljon keskustelua, tiedätkö, jossain henkilöissä aina sitten, että joo, tiedätkö, että mitä jos ne apinoi sieltä. Vaikka mitä helvetin väliä silloin? No mitä? Apinoida vaan. Silloin tarkoittaa sitä, että on hyvä sitti. Eiks niin? Just näin. Ja sitten jos ne apinoi, nehän kertoo sun tarinaa siellä. Ja sitten jos sä oot Googlessa ensimmäisenä, ja sitten ne on vaikka 2., 3. siinä jutussa, niin se on ihan varma, että 50% saa ensimmäinen Google-hakutulos. Ja jos ne menee katsomaan, jos niillä on vielä aikaa lukea se sun kilpailijan materiaali, niin ja ne on kopioinut sen sulta, niin nehän toteaa vaan, että jees, tämähän on ihan sama kamaa kuin mitä Mikal oli. Et Mikal oli pointti, se sai sen ensimmäisenä ja eiks niin? Niin se vaan niin kuin toimii, että näin. Hei Mika, tosi paljon kiitoksia. Mä teen tästä Aaltonen jakso ja laitan sulle vinkin, kun se on katsottavissa. Tosi kiva ja tiedätkö, että kyllä näissä ympärissä varmaan jossain vaiheessa me törmätäänkin. Ihan varmasti. Hyvä. Kuulostaa hyvä. Hei, kiitokset ja tsemppiä työviikkoon. Näin tehdään. Kiitti. Moi.